Tampereen nuorisovaltuuston vaalit, jossa me valitaan 30 varsinaista ja 10 varaisinta seuraavalle 2 vuodelle. Ajankohta ehdolle asettumiseen on 2-30. Syyskuuta ja äänestysaikaa on 4-29. marraskuuta tänä vuonna. 13-18-vuotiaista äänioikeutetuista vain 38,8% äänesti viime nuorisovaltuustovaaleissa. Nuorisovaltuustossa sä pääset vaikuttamaan suoraan kaupungin päätöksentekoon liittyviin asioihin, esimerkiksi koulutukseen, harrastusmahdollisuuksiin, ilmastotoimiin tai vaikka yhdenvertaisuuteen. Me halutaan, että just sä asetut ehdolle vaaleissa. Nuorissa sä pääset vaikuttamaan, mutta myös tutustumaan uusiin ihmisiin ja saat uusia ystäviä ja unohtumattomia muistoja. Aikaisempaa kokemusta ei tarvita, sun oma kiinnostus riittää. Ehdolle sä pääset asettumaan linkistä ja muista äänestää, se on tärkeää. I'm a brat when I'm bumping that. Now I wanna hit my track, keep bumping that till the windows crack.